of this white belt category, Samu Peltonen and Niko Pietarila. Yes, sir. Samu Peltonen, Niko Pietarila, pronssia löysin 4.3. Palata kiinni heti ja ohi vaan, hyvä! Hyvä! Upeeta, upeeta! Nelostatolle. Identikäveri, sano! Tiit! Poista pää! Älä nosta jalkaa, älä nosta oikeeta jalkaa! Hyvä, palata kiinni ja ohi vaan, hyvä! Quick category. Yes! Palata, hyvä, pidä! Upeeta, upeeta vaan selkää! Hukkia sisään! And the overall winner is the first. Get it one more, Frontline Academy. Hukkeja sisään vaan. Yes. Hyvä. Thank you for watching.